viruksen, joka mulla oli kotona. Joo, niin mulla oli yksi semmoinen pieni seteli, jotain toisen maan valuuttaa, ei arvoltaan niinkään suuri, mutta annoin sen sitten hänelle ja tilanne ratkesi, mutta me keskusteltiin siinä melkein 20 minuuttia, että se ei ollut mikään nopea tilanne. Ja siis, joo, mua vähän ärsytti se, kun mä olin tietokoneella tekemässä jotain tärkeää ja sitten niinku hemmetti, ei voinut vaan tehdä sitä juttua rauhassa. Ja hän koko ajan yritti, että hei MobilePaytä, hei tilisiirto, hei voin mä saada sun WhatsApp-numeron ja se oli ihan uskomatonta. Ja siis on ihan fine. Tällaista esiintyy tosi paljon Aasiassa ja muualla päin maailmaa, mutta se miksi mä oikeasti nyt tein tämän videon teille, jos te vielä katsotte, niin on se, että oikeasti se oli hemmetti kauppakeskuksen Burger King-ravintolan sisällä kerjäämässä miltä asiakkailta, maksavilta asiakkailta rahaa. Ja ei siellä henkilökunta yhtään reagoinut. Ei ollut mitään ongelmaa. Ja tää ei teknisesti haittaa mua, mutta mua ärsyttää se, että kun mä etin tässä tietoa Googlesta ja sosiaalisesta mediasta, niin ihan oikeasti ei tullut mitään hakutuloksia. Tästä on vaiettu, kukaan ei puhu mitään. Ja mua ärsyttää se, multa saattoi mennä joku 5 euroa teknisesti, mutta mä oon tainnut kohdata tommosia ihmisiä kerran aikaisemminkin, on aika varma. Ja joskus se jos ne saa itse päättää, niin nehän hemmäkin tyhjentää sun koko tilin, ne ottaa sieltä 50 euroa. Ja ei siinä mitään, ei mun talous nyt siihen kaadu. Mutta mä oon oikeesti vähän mua oikeesti vähän ärsyttää tai silleen. En ole varmaan ainoa. Mutta hei, jos teillä on jotain kokemuksia, niin please laittakaa kommenttia. Jos sellaiselle voi tehdä jotain, niin please laittakaa kommenttia. Mua ei kiinnosta saada mun rahoja takaisin. Mua ei kiinnosta hyötyä tästä mitenkään taloudellisesti tai saada mitään kuuluisuutta. Mä vaan haluan tuoda tämän asian ilmi ja that's it. Te ette tule näkemään mua enää koskaan sosiaalisessa mediassa, koska en ole mikään julkisuuden hahmo. Mutta hei, Suomen kansalaisena näkemiin ja tavataan joskus.